Tervetuloa ensimmäisen Konjen videoon. Meidän nimet on Chui ja Baba. Kyllä. Tämä Chui tässä on 8-vuotias, hän on mun poikani ja me tullaan tarjoamaan teille herkullista sisältöä tästä lähtien. Mikäs on tämän päivän sitten ensimmäinen sisältö, eka video mitä koskaan ollaan tekemässä? No se on semmonen älä naura haaste. Eli me katsotaan nytten video, niinku nauramisvideo, et naurattaa. Ja se kumpi nauraa ensimmäisenä 5 kertaa, niin se saa tämmösen tikkarin, tämmösen. Ja tää on tämmönen joku bonbon tikkari, tämmönen. Sitten häviäjä myös saa kylmät vedes niskaan vesipyssyllä. Ja voittaja saa tämmösen. Eli tää on niinku tämmönen tikkari. Ja sä vedät sen täältä sen tikkarin. Ja sä voit niinku dipata semmoseen niinku dippiin sitä tikkaria ja sit sä imeskelet sitä. Kyllä. Ja vielä selvyyden vuoksi, tämä tässä on aikamoinen paholainen. No niin, elikkä kumpi nauraa 5, se joka nauraa 5 kertaa aikana. on häviäjä, joutuu vetää tän. Jep. No niin, anna tulla. Oh. Oi. Hyi. Mikä toi on? Jumala. Sattuuko tää? Nauroinko? Eka elämä lähti. Oi, onks mun vielä 4? 4 elämää. Nauru. Menetit elämää. Ei, okei. 3 elämää. Nyt mä skarppaan. Mä voin vaan sanoa, että mä tuun voittaa. Laittakaa kommentteihin, että mä voitan. Mä oon 5 kertaa parempi. Olla nauramatta. Ei. Hei! 2 elämää! Ei, se löi sen kissaa ja sit... 2 elämää tuli! Okei. Sitten lähtee uusi. Täällä on 2 elämää. Oikeesti onks kissa vähän oliko se nauru? Pitäisikö ne ostaa kissa ja maskotit?
Mä nauroin. Ei, okei. Juhu. Eiks tää on nyt... Mikä tää on? No. Eiks sulla oo 2 elämää? No, 2 jäljellä. Mulla on Sulla on 4. 4 jäljellä. Ei jumala. No niin.如果不是亲眼所见，我是万万不敢相信的。Kato. Se myy. Tässä välissä tilatkaa kanava ja laittakaa tykkäys videolle. Todellakin. Tästä tulee kova. Jep. Jatketaan vaan. Paljon tulee elämää 2. Sam, I've got a treat for you. Mä oon vähän toinen. Why are you growling? What is wrong with you? Those with siblings, tell me you understand the assignment. Nauroin. Ei! Yksi elämä. Ei! Yksi elämä. Okei. Skappaa. Nyt tehdään oikein. Mä nousen tästä vielä. Mä nousen. Ei tuu nousee, älkää uskoko. When you're dying to chomp, but gotta make it look totally accidental. Can't you just be a normal cat like your brother? Really? Ilma Villi. Jees! Mä sanoin, että mä tuun nousee tästä. Ei pitää naurattaa mua. Mutta et saa nauraa. Ei, kun tää on tämmönen tää on. Kyllä. Niin, mutta ei saa naurattaa. No en mä sua yrittänyt naurattaa, mä vaan sanoin mitä nyt tekee. Ei enää puhuta. Ei, kun se pitäis vaan puhua. Ei Ei mitään uusia sääntöjä. Ei puhuta semmosia naurattavia. Mutta siis sä oot nyt. Mulla on 3 elämää, sulla on 1. Oh my god. You're about to witness the coolest thief ever. Jees, mä sanoin! 2 elämää. Ja 1 kohtaus tasapeli. Hei, mä luulen, että kissat pelkää vettä. Cats can play fetch like dogs, but with their rules. Like, don't you dare throw it Se on again. pieni vauva sellainen. Kato, kun on pieni pentu. Se ei anna mennä. Tää. Ruokaa. Tää on niinku sinä iltapala. Baba, jos jos mä Seems like naurataan not only my sua, sister hates ei this sitä ei thing. lasketa. Lasketaan. Ei lasketa, koska se on tässä videossa. Hello.
when it's 2025 already, but your computer OS is still Windows XP? Mamalla on nyt 0 elämää ja nyt ensin Oota, mihin se tulee? tulee sun niska ja naama. Onko se ihan sikakylmä? Se on kylmin mitä mä Pitääks mun kääntyä vai? Joo. Nyt lähtee. Katsojat, laittakaa kommentteihin tää. Ai, kylläpäs tuntui inhottavalta. Oi. Siinä se oli! Sit! Hei, jos tää on suomalainen tää tikkari, niin me hoidetaan tää sponsiksi. Sit saat syödä näitä joka päivä. En mä haluu. Ai voittaja saa ton. Jep. No ota yksi kerran. Aloittaaks yksi? No ota avaa vaan. Näytit sä katsojille jo. Tää on siis tämmönen Juicy Drop Pop Roseberry. Punainen maku. Niin, siinä Punainen on maku on paras. Ja siinä on kaikenlaisia. Siinä on tikkarista. Sitä haisee ihan hammastahnalta. No hei. Se on yhtä musta kuin mun hiukset. Ehkä vähän mustempi. Ehkä. Okei, nyt lähtee. Oh. Onks paha? Onks paha? Onko paha? Olipas hyvä häviö. Se on aika makea. Mut musta tuntuu, että tän sisällä on vähän jotain siellä sisällä on. Näytä. Eli tää on tämmönen niinku turkoositikkari, joka vähän hohtaa auringon valos. Nyt mä avaan tän. Tää on niinku vähän niinku crunchy. Sitten tässä on tämmönen. Avaan tän tästä. Ai kun en tarvii, mä otan sen. Eli, ja sitten kun tässä on niinku tämmönen. Kattokaa, tässä on tämmönen. Niin painakaa siitä. Niin tässä tulee tämmöstä kastiketta. Tälleen. Sitten sä imaset tätä tikkaria ja tässä on tätä kastiketta. Onko se hyvä? On tosi hyvä. Oliko voiton arvosta? Oli ihan voitoarvosta. Noniin, nyt mä aion rikkoa tää. Polttaa kurkusta. Pahoittelen. Huhhuh. Tuli ihan hiki otsaa. Tässä on jotain tämmöstä tosi tujukamaa sisällä, jotain chilimäistä. Hei, kertokaa chatissa meille, onko tää suomalainen. Jos on, me halutaan tätä meidän sponsiksi. Tää oli superpaha hyvä. Superpaha hyvä. Saisin maistaa tuota vai onks mä niin häviä, ettei mä saa? Kato, mun meillä on mennä ääni. No kyllä sä saat. Eli tosta dippaat tohon sitä kastiketta tohon reikään. Mä näytän. Niinku tässä on tämmönen niinku reikä. Niin sit sä laitat sinne tuota kastiketta, kun sä painat niinku tästä, niin sitä tulee tuolta. Nyt tosta painetaan. Niin sitten tuolta tulee sitä kastiketta. Ja sit sä niinku imaset sitä. Onpas kirpeä. Jep. Ihana. Tääkin aika kiva. Mä luulen, että äidit ei anna kyllä ostaa tätä hirveästi. Ei. Hei, tässä oli meidän ensimmäinen video. Muistakaa pistää kanava tilaukseen ja me tullaan vielä tekemään meidän kanavalle ihan super siisti intro. Niin muistakaa pysyä kanavalla. Me tehtiin tää video, koska Chewillä on sen verran kova halu päästä tekemään eka video, niin nyt tehtiin tämä. Jep.
Ja nähdään. Tilatkaa kanava, niin te sitten näette seuraavankin videon. Tykätkää videosta. Joo, heippa! Laittakaa kommentteihin, että mä oon parempi kuin Baba futiksessa. Nähdään seuraavan videon Heippa. parissa. Hei hei!